Me kansan syvien rivien edusmiehet haluamme julistaa avoimen sodan kyllästyneinä liian pitkälle menneeseen akkavaltaisuuteen, niin yksilötasolla kuin yleisessä yhteiskuntapolitiikassakin. Luomakunnan itseoikeutetun valtiaan miehen asemaan kohdistetut alituiset heikennykset saavat luvan loppua. Tämän vuoksi olemme perustaneet epäpoliittisen humanitaarisen yhdistyksen Pelastakaa miehet ry:n. Tunnuksenamme on alas akkavalta, miehet pois tossun alta. Ensimmäisenä konkreettisena toimenpiteenämme olemme lähettäneet puolueiden eduskuntaryhmille kirjelmän, jossa esitämme ensimmäistä valtakunnallista akan ampumisviikkoa. Esityksen toteutuessa saisi hiljaisella viikolla ampua ilman laillista edesvastuuta kaikki rääväsuiset, miehiään tyrannimaisesti kohtelevat yli 35-vuotiaat naishenkilöt, joilla ei ole alle kouluikäisiä huollettavia lapsia. Ampumaluvan saamiseen riittäisi 2 miespuolisen todistajan lausunto akan suorittamasta henkisestä tai ruumiillisesta julmuudesta. Erittäin raskauttavana asianahaarana pidämme akan puuttumista miehen alkoholin käyttöön, harrastustoimintaan tai sukan vaihtoon. Lakialoitteilla tähtäämme paitsi ihmisen arvon kohentamiseen ja orjuuttavan komennon lakkauttamiseen, myöskin laajempiin yhteiskunnallisiin vaikutuksiin. Työpaikkoja avautuisi, ase- ja patruunateollisuus vilkastuisi ja ihmisten yleinen aktiviteetti kasvaisi. Lisäksi monille ilman miestä elämään joutuneille typyköille avautuisi mahdollisuudet rikkaampaan ja monipuolisempaan elämään ainakin vähäksi aikaa. Mikäli olet kiinnostunut yhdistyksemme toiminnasta, panepas kortti tulemaan toimitukseen. Luokaamme yhdessä parempi maailma ihmisen elää. Alas akkavalta, miehet pois